Kysymys kuuluu Seppo, toiko sä ne laput? Toi. Missä ne sitten vai? Mä panin ne jonnekin. Ne oli tuossa postumassa. Tervetuloa tänne Teatteri Kulman toiseen runokaraokeen. Ojassa varis repii fasaanin siipeä. Ruusut kasvavat niin kuin syöpä. Pispalan kirkko on poltettu, kellot eivät. Ravintolastamme vaikken poltakaan. Järistyksen valvoja. Toki, olkaa hyvä vaan. Joku ulkopuolinen. Seuraavaksi ei saa enää polttaa ulkonakaan. Tai sitten se on tehtävä siellä kypärän päässä. Keskikestin vessassa antamani timanttisormus. Suomi tarvitsee Jeesus-johtajia. Minun pitäisi tietää. Kiitos. Ettei patentista itsesäälin märettä kestä Erkkikään, jos ei tiedä kuka julkimus siellä tilittää. Kysyi vielä, löytyisikö elävää suhdetta johonkin murteeseen. Ja sitä rakenteesta vielä, eihän se kestä, kun sitä ei vittu ole. Sanoi kansanopistoissa olevan hyviä kursseja. Kirjoitin pilottijakson Tillikan vessan seinään. Aika vahva henki täällä, kehäsi Pertti Ukkola, kun pääsin kopista ulos. Jäin odottamaan riimiä. Totta, mikä elokuvaa, painajaisunta. Nimeämättömät aineet tukkivat suonia, sisäelimiä. Koitan päästä selvyyteen, mitä poika on syönyt. Kun meistä tulee vanhoja. Mitä tarkoitat? Mitä me sitten tehdään, kun ei enää leikitä? Työtä, minä sanoin ja jatkan. Kaikki leikki loppuu aikanaan. Piirrä siis jo vahakansivihkoosi, plussa ja miinus. Sigrid, olet eri maassa, alla saman taivaan kannen.